Tässä on Turun Nuorkauppakamarin uusi tulokas Pasi. Pasi haluaa kehittää omaa osaamistaan ja vaikuttaa positiivisesti Turun alueen kehittymiseen. Tunnettuna ja sitoutumattomana toimijana Turun Nuorkauppakamari tuntui oikealta valinnalta. Liisa on kokenut kamarilainen ja Pasin kamarikummi. Hän varmistaa, että uusi jäsen pääsee heti täysillä mukaan toimintaan. Kamaritoiminnassa jäsenistö ideoi uusia projekteja. Aktiivisena jäsenenä Pasi lähtee projektityöryhmään. Oppiminen tapahtuu tekemisen kautta. Samalla Pasi tutustuu muihin jäseniin, yhteistyökumppaneihin ja alueen yrityksiin. Tällä kertaa projektissa keskitytään Turun alueen elinkeinoelämän edistämiseen. Toisena jäsenvuotenaan Pasi hakee mukaan hallitustyöskentelyyn ja tulee valituksi useiden muiden hakijoiden joukosta. Näköala paikka hallituksessa antaa Pasille arvokasta taitotietoa omassa työssään kehittymiseen. Hallitus- ja projektityöskentely on myös hyvä tapa oppia vastuullista johtamista. Pasi päättää perustaa yrityksen kamariystävänsä Jaakon kanssa. Yritys kasvaa ja kansainvälistyy nopeasti, koska Pasi ja Jaakko ovat luoneet laajan ystäväverkoston Turun Nuorkauppakamarin yhteistyökamareiden jäsenistä. Jatkossa Pasi päättää hakea myös kansallisen tason kamaritehtäviin. Hänen kamariuransa huipentuu kansalliseen puheenjohtajuuteen.